Koulutus! Alpea sitruunatikkari täällä! Joo, eli siis me ollaan päätetty niinku tällainen, että meillä on tällaiset juontajatyypit. Ja sitten meillä on sarja tulossa. Niin, mun juontajatyyppi on tällainen Apsu, jee! Mun on tällainen kissa. Ja molemmat on aitoja. Ei olla feikkejä! Ja lisäksi mä sain tältä henkilöltä tältä Siviltä tällaiset sopoliinit. Koska mä saan tuolta harmaan koljan. Niin, ja sit se sai multa yhden Vaikka mulla on jo. tällainen hauska. On jo tällainen ja mä saan siltä toisen tällaisen. Niin, ja sit se sai multa. Hetki. Täällä. Olisiko se kokoinen? Kuvas. Hehe. Tällaisen. Mulla on 2 lilaa kollia ja Niin, ja sit vielä tolla on 1. niin, niitä on niinku, niin Veralla on 1, joten meillä on sitten 3 lilaa kollia. Se häiritsee. Joo. Eli tämän sarjan nimi on Hullu opettaja. Niin, tai niin. Niin, tai sellainen salaperäinen opettaja. Meillä on vielä Hullu opettaja, se on hullu opettaja, se Okay. niin. Ja mä keksin sen just äsken. Siitä, koska meillä oli vähän hämärä bussi, Koska meidän ei tarvinnut maksaa siitä bussista. ja sua oli sille istukaa. Sitten voidaan tehdä joskus story time. Auto ajaa. Ei laita se auto. Joo. Okay, Ja siis no niin. kattokaa, siinä teki mulle niin hieno korun, että voi herran jestas. Hei, kuinka kaukana mun pitää olla? Ehkä mä oon vähän lähellä. Täällä, ihan täällä seinän. Okei. Ollaan nyt seinässä kiinni. Joo, nyt me ollaan niin kaukana, että voi hyvä olla. Mut joo, tämä sarja tulee siis jatkumaan, en tiedä kuinka pitkälle, mutta me saatetaan tehdä tästä 2 jaksoa. Niin, koska oottakaa hetki. Niin siis me sovittiin, että 100 asti tulee tämä 1 kausi. Tai sitten 50. Niin, me mietitään vielä, että tehdäänkö me se toinen kausi kanssa. Sitten jos näitä tulee sen. Jos te tykkäätte, niin sitten. Niin, että... Ja ehdotelkaa noissa kommenteissa meille videoideoita. Ja sitten myös voitte tykkää tästä ne kommenteista, että mä tiedän, että... Tai siis me tiedämme... Hei, mitä sä teet? Että me voisimme, miten me tehtäisiin. Mutta joo, nähdään Nyt jakseta kuvata tällä. Nikonin jollain hitsin kameralla. Tämä on tällainen punainen, koska... Mä nyt näytän teille tällaisen kivan pikkujutun. Tästä on akku loppu. Ota nyt sillä. Joo, me ei kuvata nyt kameralla, mutta no, lopetetaanko me tämä video tähän? Lopetetaanko me tämä video tähän? Kyllä varmaan. Joo, no, Moikka! moikka, nähdään seuraavassa videossa. Woo!